Kehitysvammaisuus ja oppiminen. Hei, olen Maiju Mäki. Tällä videolla kerron lyhyesti, miten kehitysvammaisuus vaikuttaa oppimiseen ja tiedon käsittelytaitoihin. Aihetta käsitellään laajemmin kirjassani nimeltä Kohti lukutaitoa. Tämä video kuuluu pienen opetussarjaan, jossa käsittelen luku- ja kirjoitustaidon oppimiseen vaikuttavia tekijöitä silloin, kun taustalla on muitakin syitä kuin lukemisvaikeus. Näillä videoilla nostan kirjan tärkeimpiä asioita esille. Toivottavasti ne innostavat sinua lukemaan koko kirjan. Yleensä ajatellaan niin, että mitä lievempi kehitysvamma ihmisellä on, niin sitä todennäköisemmin hän oppii lukemaan. Asia ei kuitenkaan ole näin yksinkertainen, koska oppimiseen vaikuttavat niin monet tekijät, kuten oppijoiden vahvuudet. Aiemmin älykkyyttä pidettiin kriittisenä tekijänä lukemaan oppimisessa. Kuitenkin tutkimuksissa on voitu todistaa, että teknisen lukutaidon ja älykkyyden yhteys on heikko. Älykkyys ennustaa enemmänkin luetun ymmärtämisen tasoa kuin sanan tunnistamista. Siksi kehitysvammaisilla ihmisillä onkin usein suuria haasteita juuri luetun ymmärtämisessä. Syyt kehitysvammaisten ihmisten lukemisen vaikeuksiin ovat kuitenkin erilaisia verrattuna niihin, joilla on lukemisvaikeus, mutta ei kehitysvammaa. Kehitysvammaisten oppijoiden lukemisen vaikeuksien taustasyyksi ovat nousseet muun muassa kognitiiviset taidot, työmuistin heikkous ja se, että lukemiseen ei vaan panosteta koulussa tarpeeksi. He eivät siis saa harjoitusta samassa määrin kuin tavanomaisesti kehittyvät oppijat, vaikka he tarvitsisivat sitä paljon enemmän. Siksi harjoittelun määrään kannattaakin kiinnittää huomiota, uskoa oppijoiden kykyihin ja antaa heille mahdollisuus näyttää, mihin he pystyvät. Sitten muutama sana kirjoitustaidon kehittymisestä. Tutkimuksissa on saatu selville, että kehitysvammaisilla on sama kehityskaari riipustelusta lauseiden kirjoittamiseen kuin kehitykseltään muilla samantasoisilla oppijoilla. Yllättävää niissä oli se, kuinka nopeasti tutkittavat kehittyivät tukemisen aikana, vaikka aiemmin heidän kirjoitustaitojensa kehittymisessä ei ollut tapahtunut nopeaa muutosta opetuksesta huolimatta. Tämähän kertoo siitä, että suuremmalla panostuksella ja oikeilla lähestymistavoilla saavutetaan tuloksia. Puutteet kognitiivisissa toiminnoissa ovat siis hidaste, mutta eivät ne ole esteenä kirjoitustaidonkaan saavuttamiselle. Sellainenkin huomio on tehty, että jotkut kehitysvammaiset oppijat kehittyvät jaksoittain, jolloin kehitys saattaa pysähtyä paikoilleen joksikin aikaa ja sitten tapahtuukin nopeaa kehittymistä. Kirjoittamisen opettamisessa huomioitavista asioista on paljon tärkeää tietoa kirjassani nimeltä Kohti lukutaitoa, ja tätä aihetta käsittelen vielä toisella videolla lisää. Nyt hieman tietoa tiedon käsittelytaidoista. Jotta oppija voi käsitellä tietoa, sen pitää ensin havaita. Aistiinformaatio yhdistää oppijan ympäristöönsä ja kehoonsa tuomalla tietoa aivojen käsiteltäväksi. Informaatio voi olla näköaistin, kuuloaistin, tuntoaistin, hajuaistin, makuaistin tai tasapainoaistiin perustuvaa. Tiedon käsittelyn kannalta näkö- ja kuuloaisti ovat ne tärkeimmät. Yksinkertaistettuna voidaan sanoa, että aistiinformaatio saadaan joko samanaikaisesti eli rinnakkain tai hierarkkisesti sarjana peräkkäin. Visuaalista tietoa voidaan käsitellä rinnakkain ja peräkkäin, mutta auditiivista tietoa on helpompi käsitellä peräkkäin, eli montaa asiaa ei voi kuunnella yhtä aikaa. Rinnakkaisessa tiedonkäsittelyssä tieto koodataan kokonaisvaltaisesti osien väliset suhteet huomioiden. Näin tapahtuu esimerkiksi kokonaisten sanojen tunnistamisessa kuviona. Peräkkäisessä tiedonkäsittelyssä tarvitaan tiedon ajallista järjestämistä. Tiedon osat muodostavat tavallaan ketjun, jonka jokainen osa käsitellään erillisenä. Peräkkäistä tiedon käsittelyä tarvitaan esimerkiksi sanan koodaamisessa fonologisesti, runon mieleen painamisessa tai sanan jakamisessa peräkkäisiin äänteisiin.
Sanoja on vaikea lukea, jos oppija ei muista kirjaimen oikeaa järjestystä eikä osaa muuntaa sanoja puheeksi. Jos oppijalla on vaikeutta rinnakkaisessa tai peräkkäisessä tiedonkäsittelyssä, se näkyykin usein lukemisen vaikeutena. Onneksi missään kognitiivisessa tehtävässä ei käytetä vain yhtä käsittelytapaa, vaan niiden käyttö painottuu riippuen eri tehtävistä. Tiedon käsittely voidaan jakaa kolmeen osaan: keräämiseen, työstämiseen ja tuottamiseen. Usein oppija joutuu liikkumaan näiden eri käsittelyvaiheiden välillä. Tiedon käsittelyn eri vaiheissa korostuvat erilaiset taidot, mutta itsesäätely toimii taustalla koko ajan. Itsesäätelyllä koordinoidaan muita kognitiivisia taitoja ja ohjataan koko oppimisen prosessia. Siksi se on niin tärkeä taito ja sen tukemiseen tulee kiinnittää tosi paljon huomiota. Valitettavasti tukea tarvitsevilla oppijoilla on usein vaikeuksia juuri itsesäätelyssä. Siksi kirjassakin on ihan oma lukunsa tästä aiheesta. Tiedon käsittelyn ensimmäisessä vaiheessa täytyy osata havainnoida ja käyttää aisteja sekä kielellisiä taitoja, jotta tiedon kerääminen onnistuisi. Jos havainnointi on epätarkkaa ja suunnittelematonta, se hankaloittaa tarpeellisen tiedon prosessointia. Täytyy siis osata keskittyä olennaiseen ja pitää tarkkaavuutta yllä. Havaintojen tekoa ja tiedon keräämistä helpottaa asioiden nimeäminen. Ja jos asioilla on nimi, niitä on helpompi käsitellä ja pitää mielessä. Tässä tuli esille tärkeitä taitoja, joissa monilla lapsilla on haasteita, eli itsesäätelytaidot, havainnointitaidot ja sanavarasto. Sanavaraston kartuttaminen on erittäin tärkeää, jotta asioita ymmärrettäisiin ja ne olisi helpompi pitää mielessä. Siksi lapselle lukeminen on niin tärkeää jo vauvasta lähtien, koska sillä tavalla saadaan sellaista sanavarastoa, mitä arjessa ei luontevasti tule käytettyä. Tällä tavalla tuetaan lapsen lukemisvalmiustaitoja jo vauvasta lähtien. Lukemisvalmiustaitoihin tulisikin kiinnittää erityistä huomiota silloin, jos jo varhain tiedetään, että lapsella tulee olemaan oppimisen vaikeuksia. Tiedon työstämisen ja tutkimisen vaiheessa analysoidaan, luokitellaan ja vertaillaan, tehdään päätelmiä, mikä edellyttää kokonaiskuvan hahmottamista ja tehtävän sisäistämistä. Vaihe haastaa muun muassa yhteenvetojen, syy-seurauksien ja asioiden välisten suhteiden käsittelemiseen. Tiedon tuottamisen vaiheessa korostuvat kielelliset ja itsesäätelyn taidot, koska vaihe vaatii tuotoksien tarkistamista, oman näkemyksen esille tuomista ja toisten mielipiteiden ymmärtämistä. Jos näissä taidoissa on puutteita, oppiminen on hitaampaa ja työläämpää. Silloin opettajan on kiinnitettävä huomiota siihen, millä tavalla hän opetettavan asian tarjoaa niin, että se on tarpeeksi selkeä, ymmärrettävä ja määränä sopivassa suhteessa siihen, mitä oppija voi omaksua ja painaa mieleen. Kehitysvammaisilla oppijoilla tiedon käsittelyn haasteet johtuvat poikkeavasta neurologisesta kehityksestä. Haasteet voivat ilmetä esimerkiksi vaikeutena orientoitua tilanteisiin ja tehtäviin, suunnata tarkkaavaisuus oleellisiin seikkoihin ja muistaa asioita. Informaation vastaanottaminen, prosessointi, jäsentäminen ja tallentaminen ovat hitaampaa ja rajallisempaa kuin muilla oppijoilla. Samankaltaisia haasteita löytyy muiltakin erityistä tukea tarvitsevilta oppijoilta. Kun saatu informaatio jää epämääräiseksi, se ei rakennu loogisesti ja yhdisty aiemmin opittuun. Silloin oppiminen vaikeutuu, koska uuden tiedon hankinta edellyttää harjoittelun lisäksi tiedon koodausta ja muistiin varastointia sekä uuden tiedon suhteuttamista jo muistivarastossa olevaan informaatioon. Ja lopuksihan se pitäisi vielä löytääkin sieltä, kun sitä tarvitaan. Kun tämä koko prosessi tökkii, on tavallista vaikeampaa esimerkiksi ymmärtää asioiden välisiä suhteita, muistaa asioita ja palauttaa niitä mieleen. Jos oppijalla on puutteita edellä mainituissa taidoissa, on hyvä kiinnittää huomiota esimerkiksi samantahtisuuden merkitykseen. Aivot eivät pysty käsittelemään tietoa ja olemaan vuorovaikutuksella täsmällisesti ja tehokkaasti, jos niitä tarjotaan liian nopeassa tahdissa.
Siksi opettajan on hyvä kiinnittää huomiota tahtiinsa opettaa ja edetä asioissa. Sama pätee puheeseen. Se tulee mukauttaa oppijan oletettuun tahtiin ja siinä tulee huomioida oppijan puheen ymmärtämisen taso. Opettajan tulee myös käyttää niitä kommunikointikeinoja, jotka oppijalla on käytössä. Samantahtisuus voi olla haasteellista, koska ihmiset ovat luontaisilta rytmeltään erilaisia. Siksi opettajan kannattaa kiinnittää huomiota siihen tietoisesti, jotta hän ei automaattisesti tarjoa asioitaan itselleen luontaisessa tahdissa. Onnistuneessa opetustilanteessa harjoittelu etenee oppijan kykyjen puitteissa ja oppimista tapahtuu. Harjoittelun myötä aivoissa tapahtuu muutoksia. Oppiminen on periaatteessa kasautuvaa, koska hermosto omaksuu helpommin asioita, jotka ovat sille jotenkin tuttuja ja sopivat yhteen aiemmin koetun kanssa. Täytyy myös muistaa, että jokainen kokee asiat eri tavalla, omalla tavallaan. Oppijan oma ymmärrys todellisuudesta vaikuttaa siihen, millaisia asioita hän oppii ja minkälaisiin asioihin hän oppimistaan peilaa. Ihminen siis muodostaa käsityksensä itsestään, ympäristöstään, esineistä ja asioista kokeilemalla ja tutustumalla niihin. Todellisuuskäsitys pohjautuu jokaisen henkilökohtaiseen kykyyn havainnoida, työstää ja tulkita ympäristöstä saatua informaatiota. Haasteet tiedon käsittelyprosessointikyvyssä vaikuttavat todellisuuskäsitykseen, ja sen seurauksena käsitys todellisuudesta voi olla tavallista yksinkertaisempi ja konkreettisempi. Todellisuuden ymmärtämiseen ja asioiden oppimiseen vaikuttavat myös ympäristön antamat mahdollisuudet tutustua erilaisiin asioihin. Toivottavaakin olisi, että kaikilla ihmisillä olisi mahdollisuus vammasta tai sairaudesta riippumatta monipuolisen ja aktivoivan toiminnan kautta kehittää omaa tietoisuuttaan ympäristöstä ja omasta itsestä. Virikkeellinen ja motivoiva ympäristö rohkaisee vuorovaikutusaloitteisiin, lisää kykyä toimia aktiivisesti. Se edistää tunne-elämän tasapainoa, antaa tietoa ympäristöstä ja mahdollisuuden oppia uutta. Lopuksi vielä yksi muistilista. Monet tutkimukset osoittavat, että kehitysvammaiset ihmiset oppivat lukemaan oletettua paremmin, jos he saavat siihen systemaattista ja tarkoituksenmukaista opetusta. Lukutaito etenee tiettyjen kehitysvaiheiden kautta ja siksi systemaattisuus on niin tärkeää. Systemaattisuutta tarvitaan myös siihen, että opetus on järjestelmällistä, etukäteen suunniteltua ja sopivin aikavälein tapahtuvaa. Tarkoituksenmukaisuus kertoo opetuksen olevan oppijan taitotasolle sopivaa, motivoivaa ja se tarjotaan sellaisilla materiaaleilla ja opetustavoilla, jotka hyödyntävät oppijaa parhaiten. Seuraavaksi luettelen keskeisiä tekijöitä, joita tulisi huomioida opetuksen suunnittelemisessa ja toteuttamisessa. Nämä tekijät edesauttavat oppimista. Harjoituskertoja tulee olla runsaasti, eli enemmän kuin mitä tavanomaisesti oppivat tarvitsevat, koska haasteet hidastavat ja vaikeuttavat oppimista. Harjoituksien tulee olla mahdollisimman intensiivisiä, opetusta siis mieluummin peräkkäisinä päivinä kuin kerran viikossa. Päivittäinen harjoitteleminen on perusteltua. Oppija oppii tehokkaammin, kun oppiminen on hajautettu monelle päivälle, vaikka tunniksi kerrallaan, eikä koko viikolle 9-5 tunnin ryppääksi. Tämä johtuu siitä, että opittu tieto siirtyy pitkäkestoiseen muistiin nukkumisen aikana. Jos oppija saa jokaisena koulupäivänä tunnin esimerkiksi lukemisen opetusta, aivot saavat monena yönä aikaa rakentaa muistijälkiä tästä opetuksesta. Jos koko viikon opetusmäärä opetetaankin yhtenä päivänä, kaiken opitun pitäisi painua muistiin yhdessä yössä. Yhdessä yössä saatu pläjäys ei jää yhtä hyvin muistiin kuin 5 päivälle jaettu. Harjoituksien tulee vaikeutua asteittain. Pienin askelin niin, että haasteet ovat sopivassa suhteessa taitoihin, jolloin edistymistä tapahtuu ja onnistumiset saadaan näkyviksi. Harjoituksia suunniteltaessa opettajan tulee tunnistaa oppijoiden taitotaso, jotta opetus osuu juuri oikeaan aikaan lähikehityksen vyöhykkeelle. Harjoituksen tulee olla motivoivia.
Opettajan tulisi auttaa oppijoita saavuttamaan menestystä nopeasti, jotta itseluottamus kasvaa ja uuden oppiminen helpottuu. Tavoitteet tulisikin pilkkoa niin pieniin osiin, että edistyminen on helposti havaittavissa. Opettajan tulee myös huomata, milloin on aika lopettaa tai vaihtaa tehtävää turhautumisen välttämiseksi. Lisäksi harjoituksien tulee olla ikätasolle sopivia, monipuolisia, jotta ne ei kyllästytä. Eli hyödynnä eri aistikanavia ja tarjoa erilaisia tapoja opetella asioita. Muista myös huomioida oppijoiden vahvuudet ja mielenkiinnon kohteet. Ota oppijat mukaan suunnitteluun ja kuuntele, onko heillä toiveita, millä tavalla opeteltava asia voisi käsitellä. Opettajan tulisi myös valmentaa oppijoita itseohjautuvuuteen niin, että tukea voidaan vähentää hiljalleen. Ja lopuksi, oppimisesta ei ole hyötyä, jos sitä ei saada arkeen käyttöön. Eli huolehdi siitä, että oppijat pääsevät harjoittelemaan opittua taitoa eri ympäristöissä ja huomaamaan niitä tilaisuuksia, joissa opittua taitoa voidaan hyödyntää. Kiitos, kun jaksoit katsoa videon loppuun saakka. Muista katsoa muutkin videot, jotka liittyvät tähän Kohti lukutaitoa -kirjaan. Ja jos kirja alkoi kiinnostamaan enempi, se löytyy Opikkeen verkkosivulta. Siellä on tehty esittelyvideo tästä kirjasta. Mutta nyt, moikka!